Moi, seuraavaksi mä instas. Et vieläkään. Silloin kun mä olin sinun ikäisesi, niin me adottiin tyttöjä eikä mitään Emma-patsaita. No jos tulisi niitä tyttöjäkin, se on siistiä. Silloin kun minä olin sinun ikäisesi, niin minä hiihdin joka päivä kouluun molempiin suuntiin ylämäkeen. Noniin. Anteeksi, mun on ihan pakko sanoa, että sä näytät ihan Game of Thrones-hahmolta. Ai näytä. Kiitos. Jatkakaa. Tiedätkö sä, että on muusikoiden gaala? Mut siis mähän laulan. Ei miisaksien gaala. Et sä kuullut muuta sinkkua? Laula se mulle nyt. Miu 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 miu. Miu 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 miu. Miu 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 miu. Miu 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 miu. Joo. Okei, hei, pidäks tota hetken? Mä solmin mun kengän auki. Okei. Moi. Moi. Miten menee? Hyvin menee. Muistatko sä mua? En oo ihan varma. Ei. Nähtiinkö me viime vuonna täällä? Joo, me ollaan nähty varmaan 100 kertaa. Ei. Me käytiin Tinder-treffeillä kaikkea. Aikä! Vitsi, sä oot niin konservatiivinen. Niin olen, minä olen toimittaja. Okei, okay, freestyle battle. Joo, tossa sä oot Isaac, mä oon Johannes. Me ollaan täällä tänään. Ja me freestyle-räpätään. Ja kaikki onkin sun vuoro. Okei, no niin. Et ikinä arvaa, mikä olisi mun räppinimi. No. Johannes. Onks sä ikin miettinyt, että sun, niinku, sun ei itse tarvitsisi tulla näihin gaaloihin? Sä vaan laittaisit niinku, ton hatun ja lasit tulemaan postissa. En oo miettinyt, mutta siis ihan hyvä idea. Mitä sulla on niinku hampaissa? Kultaa. Ah, sullakin. Okei. Okay. Onko sulla ton lasien alla kultaset silmät myös? Ei, mun mielestä mulla on ihan normi silmät. Se näytti mulle sen silmät. Oh my god, mä olen sanaton. Missä sä asut? Paljon sä painat? Martilaisuussa. Moi, moi. Mulla ei aikaa selittää. Piilota tää sun partaas. Hyvä, se on nyt piilossa. Mulla on nyt haastattelussa minun vanha kirjashakkikaverini Varagreivi von Otter. Hyvää iltaa! Mistä pehmeää kuin Kasmir Villa. Mistä tulee nimi Rosamunda Peruna? Rosamunda Peruna tulee siitä väristä. Sinä todellakin tiedät perunoista, vanha minä ystäväni. Minä tiedän kaiken, lähes kaiken. Me tiedämme kaiken perunoista. Mutta kukaan täällä ei tiedä, mitä tarkoittaa flexaa, tai rammaa, tai boomka, tai vovovovo. Aina hei, kun sut näen men. Hei. Aina kun mä näen sut men. Wow. Mitä sulla on päällä? Mulla on päällä ihminen, jota te ennen kutsutte Johanneksiksi. YK ja YK-koneen. Moi. Kuka sä oot? Mä oon Sami. Moikka. Okei, pitkä on ollut matka, mut nyt sä oot Emma Gaalas. Miten sä oot sun mielestä päätynyt tänne? Tekemällä tasaiseen tahtiin musaa ja olemalla minä. Okei, mä tulin bussilla. Suja. Miltä haisee sun mielestä? En mä tiedä. Aika pahalle. Mielestä haisee vähän semmoselta maahisen hatulta. Menetkö kanssani naimisiin? Joo! Kosiks mä just Krista Siegfriedsiä? Kiusallista! Joo. Hei, voiks mä nyt... Anteeksi, hei, ei tää on lentokone, hölmöt ihmiset. Ääliöitä. Onks mun hiukset hyvin? Okei. Okay. Voiks sä valaista mulle, mun kuvaajalle ja katsojille, kuka on Roy Orbison? Lopetetaan tämä tähän. Takaisin sinne. Mennään sinne. Takaisin siis. Mennään takaisin. Mhm.
Halo, halo. Joo, mä Veno, nähä oli tosi tästä. Siis, jos mun pitäisi niin jotenkin järkevästi nivottaa kaikki yhteen, niin mä kyllä sen sen, että mies on niin.